No, meikäläinen pitää käytössä. Tänään palataan Hunger Gamesia. Katsotaan kuinka hyvin päästään solmiin. Hyvä chestplate. Ja ai niin, me tänään pelataan Mikonatorin kanssa, paitsi että se pelaa tossa vieressä, koska me vähän feilattiin. Samaan pääsemisen kohdalla, koska Vitherit lähti vieressä. Niin, vahingossa. Ilman. Minäkö? Niin. Enkö oo? Sano, pitää, mikä tässä on? Älä sano, miksi täällä? Onks se peli? Tikku. Mulla on 2 timanttia. Se tikku. Crafting table. Kuinka monta tappoa oot? 3. Mutta ei oo oikeesti, mulla ei oo craftaria. Mulla on 2 timua. Tikku jostain. Toinen timin on kanssa kuvaa. Oikees nyt se tikku, please. Ei hitto, mä taisin feilata. Joo. Mä Mulla on feilasin. tällä hetkellä tässä pelissä ehkä parhaimmat hommat. Ei ois pitänyt laittaa renderistön se vitos. Se Timu. Eiku, tikku. Missä täällä on crafteri? Mä haluan tietää miksi mulla lagaa mun sprintti. Mun sprintti oikeesti lagaa. Kun mä sprinttaan, niin se lagaa. Jos mä laitan ehkä vähän mun FPS isommalla. Voidaanko mä laittaa häkkeriksi, jos mä saan alussa timusuoria? Ei. Jäbä. No. Mä en sanonut sulle. Mä oon tänne peliin. Mun lagaa joku. Mulla ei pitäisi lagata. Natori. No mitä? Ja Oikees mä en tykkää tosta mistä? äijästä. Onko mitä se tekee? No koko ajan juoksee karkuun. No. En tiedä sitten. Nytkö sä vasta haluat haastaa Fall of the Frostford on, se on rare vai lege? Kumpi se oli? Lege. No. Sain Winter. Ei! Toi nalkitti mun trappiin! Oot sä peli tosissas? Mitä? Täällä ei pääse mitenkään pois. Aiku mitä? Pääsin pois. Toi menee päin rajoja. Okei, en mene sinne. Nyt please se crafteri. Tiedätkö sä, että olisiko täällä jossain crafting tekee? Mulla lagaa jostain syystä ihan hitun paljon. Nyt se yksi ainut pentsi. Ei mä kerran. Kato, meikä ei tiima. Hacker! Report! Report.
Joo. Toi meni niin hyvin. Ja sitten joku häkkeri tulee. Tuu pois, niin päästään samaan. Joo. Mä haluan tietää vaan, miksi mulla lakaa ennen mikä 15. Tuija tähän päälle. Joo. Mulla on Riverton tästä. Menitkö sooloon? Mitä? Menitkö sooloon? Mm-hmm. Meistä voidaan tiimata. Tai Arvaa bänneitä. No. Mulla on Hawkemani. Tulee bänneiden. Ai, mä oon Horsemani. Ei sulla ole se on brawler. Sä oot ehkä pelannut mua enemmän Minecraftin. Mä oon paremmin kiinni. Joo, ja kun... Tiedätkö sen häksin, kun yhden kerralla saa koko chestin? No, mutta yksi äijä käyttää sitä. Mitä? Kuoliko sä jo? Siis what? Ai what? Mä ihan pakosti pääsin siltä karkuun, kun kun toi... Mä en ole laitanut, oho. Joo. Mä tuun niin häviä, jos toi tulee paikkaan. Mä spektailen sua, missä on tuossa. Siellä on tyyppi. Siellä. Mä tiedän, että mua jahtaa tyyppi. Mä jahtaako? Ei. Ai joo. No nyt sit löytyi se crafteri, kun viime eräs ois tarvinnut. Siis kaikki se... Joo, joku häksää. Miten? Se on ottanut kaikki chestit. Täällä ei missään chestissä yhtään mitään. Mä menen tappaa tuolla. Mä saan oikees komboa. Kuinka noobi toi oo? Saitko? Mä sain reittaa. Ai sait tapan. Joo, mä sain tapon nyrkeillä. Mikä lampi? 20. Nyt etsit oikeasti kuole. No, spankiller. Killspaminer. Siis kun se tuli mua vastaan, mä juoksin. Kiko sijoilee. Niin arvaa mitä? Mä juoksin sieltä, tai se tuli mua päin. Mä oon suoraan ottanut kitin. Otin. Niin koska sulla onkin paljon niin. Mä otin 15. Mathematicus part of the Lord Dome. Onks toi niinku oikeesti niinku lege vai rare? Lege. Joo. Sä oot sanonut mulle. Sä oot tuolla. Mitä siitä? Mä oon täällä. Ettei lähetä samaan suuntaan. Niin. Ase. Timatti ja ase. Mikä on se? Stounakset. Älä matki. Miten jotkut rupee oikeesti spawniilla? Ai. Kuoliko se taas? Joo, sieltä tuli kiinni. Kuinka noob? No silleen, että no arvaa onko kiva, kun kukaan ei niinku, tai ei ehdi lähteä spawnilta, kun joku tulee kivimiekan kanssa. No joo. Mut hei, kuka kuolee noin helposti? No, Mä tein ittari. mulla on niinku huono asia.
No, mulla on yhtä hyvä kuin sulla. Niin, ja sieltä tuli, no sulla ei olekaan tullut kivimekään tappamaan sun. Niin tällä erällä. Mä haluan oikeastaan täällä läpä. Niin siis kun mulla tuli tällä. On tuli niin hyvä kamaa. Ihan. Onks kiva? Mä oon silleen kyllä parentunut PvP:ssä. Ai mua parempi. Ei kun parentunut. Hei. Vaihdetaan servuja. Minä MC-kitsi haastamaan toiset. Ei saa käyttää soppaa. 1v1. Mikä sen servun IP oli? Ootas. mckids.fi. mckids.fi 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 Oon mä pelannut jostain. Mulla on tappoi 7. Kyllä katso patle. Oota kun tulla. Le. 1v1. Me vedetään 1v1. niin 1v1. Mikä näistä? Otetaan custom. Customi. Millä sä voit? Yes. Mä oon näitä kivoja. Et sä saa kattoo. En saakaan, et säkään mun. Muista ei soppaa. Minkä otit? Viterno. Tiedätkö miksi? No. Miksi sä tuu? Ai niin, aika... Älä sano, että sä jaksat ottaa. Heitä vaan. Kuka tosu. Niin, sulla on toi. Mä oot ihan normaali. Mulla onkin huonommat tarmoset, hei. Monta? Mulla oli aika paljon huonommat tarmoset. Niin, miksi otittaa? Uudestaan. Joo. 1 ja 1. Ja nyt taas toi custom. Ei saa ottaa tota, mitä mä otin. Ai ei ekaa. 1v1 custom. Noniin. Mä vedän... Ei, mä otin Vithernon vahingossa. Mun piti ottaa viikinkin, mutta mä otin Vithernon. Tosi tyhmä. Miksi mä otin Vithernon? Mikä se? Mulla on no Suomi parempi miekka, mulla on Iron Swordia. Otitko sä tonki? Fire. Mitä? Firen. On kiva vetää toista vastaan. Joo, mut kohta pitäis vähän lopetella. Kui? Silleen, että en jaksa odottaa, kun se uppoaa. Joo, hei, lopetapa video nyt. Okei, eli nyt sitten. Moikka. Kiitos kun katsoit. Laita like. Kiitos. Like. Sen takia, koska mä haluan liken. Ja sit mä haluan myös, että tilataan, koska spesiaaleja haluan tehdä ja et tuu tappaa mua! Miksi? Nyt ihan oikeesti! No moikka!